Flakki pois. On tullut aika harjata hampaat. No niin, siinä kuulit. Flakin poisto. Olkaa hyvä. Ja hammaspesulla. Joka päivä ne on leikot pestävä. No niin, sinne. Tämä on hyvä. Tämä on kyllä ihan jotenkin kotosa fiilis. Eiks vaan? Pestä. Tarjottu kierroksen. Tahnaa. Toi on sun. Kiitos. No niin. Mitä minä? Nyt siis hälät aamulla töihin, niin mulla jää lapset nukkumaan. Sä oot varma, että pesee siellä hampaa. No, toi on sillä lailla tietysti asia, johon en voi 100% varma olla. Mä nyt tietysti luotan siihen, että kun se on puhuttu, että aamuisinkin hampaat pitää pestä siis aamuin ja illoin. Mutta kyllä me nyt just taanoin oltiin tytön kanssa hammaslääkärissä, josta sitten hammaslääkäri kyseli niin kuin hampaiden harjaustavoista, ja sitten just tänne aamut tuli puheeksi, niin kyllähän mä siellä vajosin oven vieressä niin kuin tuolista syvemmälle, koska kun hän katsahti minuun, että on varma, että lapsi myös aamutin harjaa hampaat. Mutta kyllä mä uskoisin, kun on kuitenkin nyt niin kuin reiltä vältytty, niin se mä uskon, että joku puhuu niin kuin omaa kieltään. Mutta riittää, kun webbikamera vessaan. Niin, mun on totta.